Hei. Minä kokkaan koiran ruokaa. Ensimmäiseksi haen tästä nappuloita. Tulen ihan kohta siihen, voi näkyä minä. No niin, nosta jo se. Okei. No niin. Au. Au. Okei. Eli tässä on koiran nappuloita. Tässä. Jos näin on vetyyn. Joo. Tässä ei ole nyt vettä, niin pitää nyt panna. Siis siihen tuli myös alusta ja kuppi. Tässä pitää pestä itse, jos tekee tämmöistä. Pitää olla semmoista tommosia isoja nappuloita. Ja pujottaa ne. Nyt laitan ne. Nyt sitä pitää sekoittaa ja antaa olla. Ja nyt me teemme kaakaota sillä välin, kun noin vähän. Sulla ne on näyttää ihan kakanpaloilta. Tai siis jonko edelle. Joo. Et okei. Voi meidän siis tehdä sitä kaakaota. Okei. Nyt me saatiin kaakaa ja vettä ja täällä on maitoa. Ja tuolla on nyt koirille tärkeitä juttuja. Ja tuossa on toi kaakaojauha. Mennään sitä avaamaan sen. Avaudu. Mä en saa sitä auki. No. Ihan sama. Hyvä. Mun okkana on B. Avataan se. Koitetaan avata uudestaan. Noin, nythän se on. Tuolla on siis tätä kaakaojauha, että me tehdään puolen väänin suklaata. No niin, siis otetaan tästä tämmönen lusikka. Otetaan sieltä vähän sen kaakaojauhetta. Katsokaa. Ja tilaa tapahtuu. Sitten kun vähän sekoitetaan. Sitten tulee tuon näköistä. Tuolta. Noin. Ja tuonne. Vielä kaksi. Tuonne. Uudestaan tuolta, noin viimeinen, ja kun vielä yksi näyttää niin hyvältä jauhoilta, noin. Sitten laitetaan se tuonne, oho, siellähän on jo pohja, ja annetaan senkin sulaa. Ja tässä välissä ei me tehdä muutakaan. Mitäs me voitaisiin tehdä? Mitäs minä voisin syödä välipalaksi? Ai joo, salaattia. Salaattia. Hetki, otan täältä salaattia. Salaattia. Tehdään semmoinen hieno salaatti annos tässä. Haistaanpa sitä. Hyvälle. Salaatille. Ouch. Ehkä me syödään jotakin toukkiinnoja. En mä tiedä, mitä me syödään kalaa. Mutta meillä ei ole kalaa, paitsi nyt koiran kaloja. Jotka on tehty koirille varten, niin on kaikki, mitä koira tarvitsee. Ihan kamalaa. Okei, mitäs voitais laittaa päälle? Aha. Minä tiedän, mitä laitetaan. Laitetaan tätä. Tätä näin. Leikataan se kohtia ja sitten pudistetaan päälle. Onhan täältä mennä vähän pienempi. Näin. Tässä on veitsi. Varasitteko? Tämä on siitä vaarallinen. Sitä kannattaa lähteä sinne pojille joudusta kameran. Noin. Sitten puristetaan sitä
Näin, että ne tulee ulos. Näin. Ja tämä voi heittää roskan, koska siellä ei ole mitään makuja. Otan tuolta roskapötty. Noin. Ja nyt se on siellä. Ja tämä on minun välipalani. Maistuu varmasti hyvälle. Nyt mennään katsomaan. Eikö se jauhe jo kuplinut? Joo, on siinä pari kuplaa nytten. Pitää antaa vielä vähän aikaa olla. Itse asiassa... Odotetaan vielä hetki. Katsotaan. Sekoitetaan tätä. Hyvä. Nämä on jo valmiita. Siis voidaan antaa koiraalle, mutta eikä siitä pitää tehdä sillä, että noi ei läppäisi. Poistaa vedet. Mitä aikaa on sekoitettu tässä? Ja nämä on poistettu tuolta vedet. Niin kuin näette, ei ole enää vettä. Ja nyt tämä laitetaan pesuun. Laitetaan se tonne noin. Ja tämä annetaan koirille. Herkkuruokaa. Tossa voitte syödä. Ja tänne kuuluu laittaa vielä vähän sen. Laitetaan sitten tuolta kolme tämmöistä vielä. Yksi, kaksi. Kolme. Noin. Annetaan kiehua hetken. Joo. Annetaan noilla. Syöisin tästä vaikka tätä. Namia. Tosi hyvä. Nami, se näkyy hyvällä. Se koitetaan. Joo, että se on nyt kunnossa. Mä oon väärinpäin. Joo, että nyt se on tuommoinen. Se kuuluu olla tuommoinen. Siellä on kato nimeltä kuplaa. Se on antanut olla tunnin. Tää video on ollut silloin Bausel. Ja nyt tässä välissä voisin vaikka putsata lattian. Näistä minun tekemistä lioista. Noin. Joka ikinen lika on tästä kohtaa pois. Ahan tuolta. Nuo liatetta pois. Noin. Viedään tämäkin. Hyi. Viedään tämäkin pois. Ja nyt kakkaa. Ja nyt voidaan. Ja mennään tästä maista. Oho. Okei, mun pitäisi käydä suihkussa. No, mutta... Voisin syödä tässä välissä vaikka lisää. Mennä syömään. Minun pääni lilluu täällä. Okei, mä haluun paperia. Okei, missä se paperi? Tossa. Paperikaan ei paljon auta. Haluan tämän liian pois. Ei auta, no pitää käydä suikkuun. Suikku on parempi. Nyt olen kuin putipuhdas. Pyydetäänpäs itseni. Pyhin tähän, kunhan minun ei tule tuoda taas tuota suklaata. No ihan sama, minä voin olla märkä. Ei se minua haittaa. No mutta, se oli tosi hyvä. Se on nyt tän katsos tyhjä. Siellä oli mitä? Tämä loppui tähän. Hei hei ja kiitos kun katsoit. Moi moi! Au! Hei!